No niin, erikoiskoe 2. Yleisöpyöritys. Joo. Ja aika tekninen. Joo. Mäntyvaara, 3,5 kilometriä. Okei, meinaa jaksaa sillä lähtörajoitteella lähteä. Tää vähän antaa aina vauhtia. Se on niin mahottoman pitää. Eli seuraavaa meidän minuun. No. No niin. Ja kuuluuko nyt sinne? Kuuluu hyvin. Hyvä. Hyvä, hyvä. 15. 10. 80, oikein tosi tiukka. Tätä 70. Huomio, vasen nopea kirraa tosi hidas. Viiskymmentä. Oikein nopee. 60. Hyppysido usko. 140. Oikein nopee miinus. Pirun pitkä. Tässä saa vetää sladia koko matkan. Aha. Täällähän on joku nurin. Toinenkin. 230. Hienosti menee. Hyvä. 230. Oikein tosi tiukka rytky. Ja vasen täys. 180. Vasen nopee. Kirraa nopee miinus. Pirun pitkä. Raksataa 20. Vasen nopee miinus ja oikee täys oikee ujo täys ylös. Eli vasen nopee miinus ja oikee ujo täys ylös. 30. Nyppy jatkuu vasen koo lyhyt. Vasen koo. Ja oikee tiukka. Ja vasen tiukka. Ei mennyt. Ja oikee nopee miinus. 30, vasen eri, pitkä. 20, oikee K. Eli oikee K. 160, oikee ujo täys ja vasen nopee. Ei ehkä nopeinta vaan näyttävissä. Vasen nopee. 130. Vasen nopee. Miinus. 140. Oikee eri. Eli oikee eri. 30. Vasen koo. 40. Vasen koo. 60. Oikein hidas ahdas. Ja vasen koo 20.
maali. Noin, hyvä. 3:27.7. Vittu, kun meni se ykkösen vaihto, niin siinä meni jo varmaan muutama sekunti kyllä. Odota siinä. Joo. Meillä oli 3:27. Jäätiin ihan kuin ankat tällä pätkällä. Kaikille. Kyllä. Voidaa mennä. Ja sitten sinne huoltoalueelle, eli sinne vähän niinku vasuun. No se oli arvattavissa, kun se meni se ainakin se yksi. Meni oppituiksi. Ei, siihen on ne kahteen ensimmäiseen on ainakin lyötävä ihan suoraan tuo ykkönen. Tässä on sitten AT sitten, niin tuota siihen sitten koitetaan mennä oikealla ajalla. Otaisimme kypärät puolustossa. Näkyy muutkin ottaa. Ihan hyvin. Kaikki pyörät kävi ilmassa. Kävi.